No niin, päivää kaikki suomalaiset. Olen täällä Helsingissä Tiina Keskimäen kanssa ajamassa Ilja Janitskinin kampanjatoimistossa, ja johon myös tehtiin myrkkykirje lähetys, tai laitettiin myrkkykirje, jota sitten poliisi ei suostunut tutkimaan. Kerrotko Tiina alkuun tästä myrkkykirjeestä, niin kun mennään varsinaiseen asiaan tai aiheeseen? Mikä tämä oli tämä myrkkykirjejuttu sitten, mistä oli paljon kirjoituksia? Joo, eli Ilja Janitskihan ilmoitti silloin tammikuussa, että hän lähtee tavoittelemaan tätä presidentinvaaliehdokkuutta nyt vuoden 2018 presidentinvaaleissa tammikuussa. Ja koska hänellä ei ole mitään puoluetta varsinaisesti taustalla, niin sen takia hänen tarvitsee kerätä 20 000 kannattajakorttia. Ja tämän nykyisen systeemin mukaisesti niin ne kannattajakortit täytyy kerätä ihan fyysisesti, niin ne täytyy olla ihan paperilappusia ja ne on oikeusministeriöstä saatavilla se oikea formaatti ja näin. Koska Ilja Janitskin ei ole Suomessa tällä hetkellä, niin tarvittiin sitten joku tämmöinen fyysinen osoite Suomessa, minne nämä kannattajakortit voidaan lähettää. Ja fyysiseksi osoitteeksi valikoitui sitten tämmöinen oma toimistoni täällä Helsingin Töölössä. Ja sitten lanseerattiin tämä kampanja ja ihmiset lähti innokkaasti siihen mukaan ja meille tuli siis parin ensimmäisen viikon aikana ihan siis satoja ja taas satoja näitä kannattajakortteja tänne toimistolle. Ja sitten jossain vaiheessa niin todettiin, että meillä valitettavasti tähän organisaatioon pääsi tällainen myyrä ja todettiin, että hänellä oli ilmeisesti tarkoituksena sabotoida tätä kampanjaa ja valitettavasti sitten jouduttiin vaihtamaan tämän toimiston osoitetta ja sitä kannattajakorttien tätä lähettämisosoitetta ja sitten siinä ihan viime vaiheessa niin tänne sitten tosiaan lähetettiin tämmöinen myrkkykirje, josta sitten aiheutui yhdelle tämmöiselle korttien avaajalle, kampanjatyöntekijälle, niin aiheutui sitten ihan vammoja käsiin. Eli tässä on nyt, meillä on tämmöinen pelko tässä, että Ilja Janitskinin kampanjaa yritetään kyllä nyt niin kuin myös viranomaisvoimin ihan kaikin tavoin niin tuhota. Tästä on ilmeinen esimerkki nyt viimeiset Rautatientorin tapaukset myös, mutta tässä varmaan voidaan tehdä kenties joku oma lähetys. Eli me ollaan nyt täällä tekemässä tätä haastattelua juontain Loviisaan, ja olikohan vuosi 2011 vai 2012, jolloin olit Loviisassa työntekijänä. Aloitetaanko vaikka siitä, että mitä silloin tapahtui, mitä teit siellä Loviisassa ja mikä on sitten johtanut siihen, että ne ollaan nyt tässä ja tekemässä tavallaan niin kuin tätä lähetystä? Joo. Et mikä on se historia? Hyvin nopeasti tämä esihistoria on se, että mä aloitin Loviisan kaupungin ensimmäisenä elinkeinopäällikkönä vuonna 2006. Hyvin nopeasti kävi ilmi, että silloinen kaupunginjohtaja Olavi Kaleva ei voinut sietää minua ja se rupesi sitten näkymään tämmöisenä klassisena työpaikkakiusaamisena, joka johti sitten siihen, että mä jouduin 2010 lokakuussa jäämään sairaslomalle ja sillä samaisella sairaslomalla olen yhä edelleenkin nyt sitten heinäkuussa 2017. Se on tosin muuttunut tässä jo työkyvyttömyyseläkkeeksi sitten matkan varrella. Mutta 2010 lokakuussa tein sitten työsuojeluviranomaiselle, tein tämmöisen tutkintapyynnön tai selvityspyynnön ja sitten marraskuussa 2010 tein poliisille tutkintapyynnön tästä henkisestä väkivallasta siellä Loviisan ydinvoimalakaupungissa. Samalla tein sitten poliisille tutkintapyynnön näiden ydinvoimalakaupungin näistä turvallisuuspuutteista, joita siellä tiesin olevan, koska olin kuulunut kaupungin johtoryhmään ja tiesin täsmälleen, että siellä kaupungissa ei muun muassa ole tämmöistä uuden valmiuslain vaatimaa tämmöistä siis valmiussuunnitelmaa. Ja tämmöinen pitäisi olla ihan kaikissa kunnissa ja kaupungeissa kautta Suomen niemen, mutta erityisen kriittistä se tietenkin on tämmöisessä ydinvoimalakaupungissa sitten, jossa sanotaan, että jos siellä Hestholmenissa, missä 2 tämmöistä ydinvoimareaktoria nyt pyörii parhaillaankin, että jos siellä jotain sitten tapahtuisi, niin valitettavasti sitä kaupunkia ei kyetä evakuoimaan näillä valmiussuunnitelmilla, mitä siellä tällä hetkellä on. No, minua ei sitten ottanut tosissaan ei työsuojeluviranomainen eikä työnantaja eikä sitten viime kädessä poliisikaan. Että poliisi teki
tutkimatta jättämispäätöksen tästä valmiussuunnitelman olemassaolosta soittamalla yhden puhelun sinne raatihuoneelle ja kysäsemällä, että onko siellä pojat hommat kunnossa, ja poliisille oli sitten ilmeisesti vastattu, että kaikki on kunnossa. Ja näin sitten poliisi teki tutkimatta jättämispäätöksen tämmöisellä hepposella tutkinnalla, joka johti sitten siihen, että olin ollut jo siinä vaiheessa vuoden verran sairaslomalla, niin jouduin sitten nimimerkin takaa, kun en muuten uskaltanut, niin Tiikeri-nimimerkin takaa kirjoitin sitten paikallisen lehden niin yleisöosastolle, tai siis tämmöiselle keskustelupalstalle, suljetulle keskustelupalstalle, niin kirjoitin sitten tämmöisen nimimerkkikirjoituksen, jossa sitten toin esille huoleni kaupungin työntekijänä, niin huoleni tästä ydinvoimalakaupungin turvallisuustilanteesta. No tämä johti sitten hyvin nopeasti sitten niin mun irtisanomiseen, eli kaupungin hallitus irtisanoi mut marraskuussa 2011. Mut irtisanottiin siis sairaslomalta ilman minkäännäköistä varoitusta, ilman minkäännäköistä edes huomautusta. Ja sitten mulle ei jäänyt mitään muuta vaihtoehtoa kuin haastaa kaupunki käräjille. Mitä sieltä paljastui? Minä olen jostakin lukenut, että on hyvin merkittävää poliittista viranomaiskorruptiota tullut vastaan. Millä tavalla tämä tällainen, sanoisinko, epäeettinen toiminta sitten tuli vastaan? Millä tavalla siellä käyttäydyttiin? No se on Loviisa hyvin erikoinen tämmöinen pikkukaupunki tosiaan tuolla Itä-Uudellamaalla ja sen erityispiirre on se, että se on lähes tulkoon täysin niin ruotsalaisen kansanpuolueen hallitsema. Eli siellä on tällä hetkellä varsinkin, niin siellä on RKP:llä niin sanottu värisuora, että he pystyvät ihan yksimielisillä päätöksillä niin päättämään kaikista Loviisan asioista. Ja minä nyt ilmeisesti sitten onnistuin sohasemaan tätä konsensusta siellä sitten ja tosiaan niin sain sitten tuntea tämän pahaveliverkoston vihat niskassani. Ja tämä pahaveliverkosto nyt valitettavasti sitten ulottui lonkeronsa myöskin Itä-Uudenmaan käräjäoikeuteen Porvooseen. Mä hävisin tämän irtisanomisjuttuni siellä tuossa 2013 ja jouduin korvaamaan Loviisan kaupungille 40 000 euroa niin heidän asianajokuluja. Sitten mä vein sen asian Helsingin hovioikeuteen, kuvittelen, että nyt Helsingistä ainakin sitten saisi oikeutta. No en saanut ja hävisin juttuni sielläkin ja joudun sitten korvaamaan Loviisan oikeudenkäyntikuluja 16 000 eurolla. Ja sitten tietenkin yritin hakea valituslupaa korkeimmasta oikeudesta. No nyt valitettavasti nämä pahavelilonkerot, niin sitten pahaveliverkoston lonkerot niin ulottuvat näköjään myöskin sitten tuonne ihan korkeimpaan oikeuteen asti. Eli he odotuttivat sitten vuosia, 2 kuukautta, pitivät jännityksessä ja sitten ilmoittivat, että eivät anna valituslupaa. Eli nyt tällä tavalla niin Suomen valtio, Suomen oikeuslaitos on antanut siis luvan kenelle tahansa työnantajalle irtisanoa työntekijä sairaslomalta ilman varoitusta, ilman huomautusta. Ja kaikkinensa mä oon joutunut tässä nyt näiden vuosien varrella maksamaan omia ja vieraita näitä asianajokuluja ja oikeudenkäyntimaksuja, niin sen noin vajaa 150 000 euroa. Ja se nyt tietenkin on aika kohtuutonta omasta mielestäni ainakin näin työkyvyttömyyseläkeläiseltä. Mutta joka tapauksessa mun mielestä tämän mun henkivakuutushaastattelun ehkä tärkein pointti on tosiaan se, että miten pieni ihminen, joka yrittää tuoda esille tätä laajamittaista viranomaiskorruptiota, niin miten yksin hän jää ja minkälaisen ajojahdin viranomaiset sitten aloittaa, kun he huomaavat jääneensä kiinni. Eli viranomaisillahan on Suomessa täysin aukoton tämä suojelusysteemi. Meillähän on siis viranomaismafia, joka tätä maata pyörittää, niin kuin ollaan nyt viime aikoina nähty nimenomaan näiden kansallismielisten mielenilmaisuuden tukahduttamisena ja sananvapauden tukahduttamisena ja kaikkina tässä. Eli mä olen itse tosiaan tässä nyt tämän 7 vuotta taistellut ja poliisi on kyllä näyttänyt kyntensä. Poliisi on tehnyt aikamoisia tempauksia tässä hiljentääkseen minut, että poliisi on muun muassa tehnyt perättömän lastensuojeluilmoituksen. Poliisin tutkinnanjohtaja teki mun silloin 2- ja 4-vuotiaista pienistä lapsistani ja keskusrikospoliisissa, niin kun menin sinne kertomaan, että mä pelkään poliisia niin paljon, että mä en uskalla poistua sieltä tiloista ennen kuin he ovat kirjanneet asiallisen rikosilmoituksen, niin siellä sitten he sanoivat, että no sittenhän meillä ei jää mitään muuta vaihtoehtoa kuin kutsua paikalle 2 lääkäriä. Eli keskusrikospoliisissa minua siis uhkailtiin psykiatrisella pakkohoidolla.
Ja mä tein näistä poliiseista, tein sitten tietenkin valtakunnansyyttäjänvirastoon, tein rikosilmoituksen ja valtakunnansyyttäjänvirasto tietenkin siunasi nämä tekoset. Tämä systeemi on siis aukoton, eli poliisi ei tutki, syyttäjä ei syytä ja oikeuslaitos ei tuomitse. Ja sitten tämä pahaveliverkosto, niin tämä on siis tämmöinen pahan kierre. Eli he kaikki suojelevat toinen toistaan. Eli tavallaan siitä loopista ei koskaan pääse ulos. Ja tämäkin on ehkä merkillisintä tässä on se, että tämä kaikki on siis viranomaisten tiedossa. Tämä on medioiden tiedossa. Mä olen siis kaikille Suomen päämedioille olen näistä asioista kertonut, lähettänyt virallisia dokumentteja. Sitten mä olin esimerkiksi MOT-ohjelman haastattelussa, mä olin vuonna 2013, oli tämmöinen MOT-työpaikkakiusatun toivoton taival. Niin mä lähdin siihen haastatteluun mukaan 3 ehdolla, että siellä käydään läpi niin tämä historiikki Loviisassa ja sitten käydään läpi, mihin kaikkeen viranomaiset ovat valmiita vaientaakseen henkilön. Ja sitten 3. mä halusin kertoa, että mihin kaikkiin tahoihin mä olen niin tätä hätähuutoani huutanut. Ja kaikki nämä 3 asiaa tuli oikein hyvin dokumentoitua sinne nauhalle. Mutta sitten varsinaisessa MOT-ohjelmassa, kun se tuli ulos, niin sieltäpä oli sitten leikattu kaikki oleellinen pois. Eli siellä saatiin niin mut näyttämään niin varsinaisen hölmöltä, että itken vaan jotain omaa irtisanomisasiaani. Ja sitten kun rupesin tivaamaan näitä raakanauhoja Yleisradiolta, niin ne oli sitten kuulemma yhtäkkiä tuhottu. Että tässä nyt niin kuin samassa juonessa on sitten myöskin Yleisradio ja sitten siellä varsinkin Loviisan seudulla niin on tämä KSF Media, eli Konstsamfundet, joka on Suomen varakkaan suomenruotsalainen tämmöinen säätiö, joka on ostanut haltuunsa kaikki nämä paikallismediat siellä, että varmasti katsotaan, että yksikään tämmöinen totuuden jyvänenkään niin ei päädy sinne lehtien palstoille. Eli valtamediasta ei sinänsä ole hyötyvä, mutta siinä on Hymy-lehti tehnyt sinusta jutun tähän asiaan liittyen. Kerrotko lyhyesti tästä, mitä Joo, no tämä on jo viime syksyn asioita sitten, että kun nyt kukaan ei sitten valtamedioista suostunut mitään näitä viranomaiskorruptioon liittyviä asioita julkaisemaan, niin aloin sitten kiinnostumaan tämmöisestä ilmiöstä kuin MV-lehdestä. Tämä oikeastaan niin kuin mun kiinnostukseni alkoi siitä Kontulan raiskaustapauksesta, siitä joukkoraiskaustapauksesta, josta tuli aivan mitättömät tuomiot ja sitten vielä näille parille tyypille käsittääkseni Suomen valtio maksoi koppikorvauksiakin. Ja mä olin aika tuohtunut siitä ja totesin silloin, että eihän tästä asiasta kukaan muu kirjoittanut niin kuin faktat esille tuoden kuin MV-lehti ja Ilja Janitskin. Ja olin sitten yhteydessä Janitskiniin ja hän oikein mielelläänkin rupesi sitten vastaanottamaan näitä mun tietoja näistä korruptiotapauksista ja näin. Ja siitä tuli myös monenlaisia, sinut erotettiin kokoomuksessa sitten sen takia. Joo, no se oli sitten viime syksynä tosiaan, niin kun Ilja sitten pidätettiin siellä Barcelonassa sieltä kotikadultaan ja sitten hänet niputettiin ja huumattiin ja vietiin sinne Madridiin tosiaan vankikuljetuksessa ja näin. Niin siinä vaiheessa sitten niin Ilja Janitskinin äiti oli minuun yhteydessä ja pyysi apua ja näin sitten, siitä lähti nyt sitten tämä historia, että lupasin sitten auttaa ja ryhtyä sitten tavallaan niin kuin Janitskinin tämmöiseksi Suomen pään edustajaksi, koska hän joutui tosiaan tekemään niin sanotusti Snowdenit, eli menemään maan alle niin kuin viranomaisvainoa pakoon. No sitten olen ollut pitkään niin kokoomuksen jäsen, kokoomuspuolueen jäsen ja olen ollut ihan vaikutusvaltaisessa asemassa tuolla Vantaalla, että Tikkurilan kokoomuksen hallituksen jäsen muun muassa. Ja kun sitten kokoomus sai kuulla, että mä oon ryhtynyt niin kuin Janitskinin edustajaksi, niin saman tien piti kriisikokoukset ja nyt pitää sitten varmaan keskimmälle antaa potkut. Eli olet hyvin vaarallinen henkilö, jos katsotaan, että toinen osapuoli on politiikka ja poliitikot, jotka ovat mitä ilmeisemmin korruptoituneet, niin kuin on varmaan matkan varrella tullut vastaan. No sepä se ja juurikin näin. Ja tässäkin on rikosilmoitus. Onko tässä kysymys poliitikossa, mikä tässä on? Joo, itse asiassa toi on itse asiassa kuulustelupöytäkirja on meillä tässä näin esillä. Eli siinä vaiheessa sitten, kun mut irtisanottiin sieltä Loviisasta, niin siinä vaiheessa työsuojeluviranomainen kuitenkin sitten heräsi, että eihän tämä nyt vissiin mennyt ihan niin kuin olla pitää, että tässä on nyt työnantaja syyllistynyt ilmeisesti tämmöisen vastatoimenkielon rikkomiseen, eli syrjintään, se on rikoslaissa määritelty syrjintänä.
Ja mä olin sitten itse tehnyt jo myöskin rikosilmoituksen törkeästä pahoinpitelystä tai vaihtoehtoisesti törkeä vammantuottamus ja sitten työsyrjinnästä, kunnianloukkauksesta ja työsuojelurikoksesta tai työturvallisuusrikoksesta, niin poliisi sitten työsuojeluviranomaisen kehotuksesta, eli työsuojeluviranomainen siis ilmiantoi nämä mun irtisanojat sitten poliisille, niin poliisi sitten kuulusteli muun muassa sitten Loviisan kaupungin silloista henkilöstöpäällikköä ja hallintojohtajaa ja kehittämisjohtajaa. Ja tässä mulla on nyt tämmöinen kuulustelupöytäkirja sitten. Rikoksesta epäiltynä on kuulusteltu tosiaan tämmöistä Christopher Massaria, joka oli silloin siis Loviisan hallintojohtajana. Ja siinä nyt näkyy ne rikosnimikkeetkin ja siinä on ihan Massari. Luetko sieltä? Siinä on tosiaan törkeä pahoinpitely. Okay. On törkeä pahoinpitely, törkeä vammantuottamus, työsyrjintä, kunnianloukkaus, työsuojelurikkomus. Ja siellä on tosiaan, tämä on ihan julkinen dokumentti, eli tästä nyt ei tarvitse kenenkään olla nöksis, koska syyttäjä teki sitten syyttämättä jättämispäätöksen perusteella, että ei ole näyttöä. No, kaikki näyttöhän oli esitetty, mutta koska tämä oli poliittinen päätös, että tätä tutkintaa ei viedä eteenpäin, niin sen takia sitten tämä tutkinta lopetettiin ja tehtiin syyttämättä jättämispäätöksen. Mikä tässä on merkillistä on se, että tämä herra Massar, niin hän löytyy nykyään varsin vaikutusvaltaiselta paikalta, eli RKP suojelee omiaan samalla tavalla kuin kokoomus suojelee myöskin omiaan. Tämä Christopher Massar on nykyään Suomen varakkaimman kaupunginjohtaja, eli nuorena henkilönä niin hän on päässyt Kauniaisten kaupunginjohtajaksi, eli varsin merkittävään asemaan. Että kyllä Suomessa ainakin niin rikos kannattaa. Eli rikos kannattaa RKP:llä ja kokoomuksellakin oli tässä tapahtui, oliko se vuosi vai kaksi sitten, kun kokoomus, ei kansanedustaja, mutta korkeassa asemassa oleva tappoi sen venäläisperäisen naisen tässä. Joo, kyllä. Hän oli kokoomusnuorten johtaja. Ei kokoomus sinä sen kummemmin pahoitellut mitään ja ilmeisesti RKP ei ole. Eikä käsittääkseni niin palkittu sitten, kun tehty rikoksella. Se on vähän siis isolla medialla sama, ainakin Ylellä, kun joku tekee rikoksen, niin todennäköisesti pääsee johonkin viihdeohjelmaan sen jälkeen. No vähintäänkin. Sellaista kokemusta on tuolla Ylen puolella kyllä. Vähintäänkin näin. Ja meillähän nyt tosiaan tässä pari viikkoa sitten niin Vantaan edellinen kaupunginjohtaja Jukka Peltomäki niin sai ihan kovan vankilatuomion. Että hän sai ihan ehdotonta 2,5 vuotta. Ja mä olen täällä Vantaalla, tai siis tuolla kotikaupungissa, niin Vantaalla on tuonut paljon näitä korruptiokeissejä esille. Että se oli, veikkaisin, että se oli niin kuin se varsinainen syy, minkä takia kokoomus halusi musta päästä eroon. Että meillähän on siellä Vantaan johdossa aika monta tämmöistä kokoomuslaista rötöstelijää, mutta heidätkin palkitaan sitten muun muassa oikeusministerin erityisavustajan pestillä. Eikö se ollut 2,5 vuotta tuli linnaan nyt tälle Peltomaalle ja vantaalaiselle kokoomuslaiselle? Hän on demari kyllä, mutta sieltä taustalta löytyy paljon kokoomusrötöksiä. No demari varmaan ylentää hänet sitten jossakin vaiheessa. Eikö se näin mene? Kyllä se näin tuppaa tässä maassa olemaan. Mutta kaiken näköistä tosiaan poliisi on sittemmin vielä, niin olen huomannut joutuneeni telekuunteluun ja varsinkin silloin kun olin tuolla Aarnion näitä oikeudenkäyntiä seuraamassa tuolla käräjäoikeudessa, niin se oli jännä nähdä, kun kännykkä yhtäkkiä lähti niin kuin elämään ihan omaa elämäänsä siinä, että etsimään osoitetiedostoja ja muita mahdollisia. Ja sitten mun autoa on seurattu ihan kotiovelle asti ja pysäytelty tuolla Mannerheimintiellä ihan syyttä suotta. Ja että poliisi on halunnut niinku osoittaa sen, että isoveli valvoo. Että, kyllä. Mutta ei tässä maassa kyllä oikein oikeutta saa ja sen takia tässä tehdään nyt tätäkin pätkää niin otsikolla Keskimäen henkivakuutus, koska mun täytyy sanoa, että mä pelkään. Todellakin en olisi voinut kuvitella. Että mä joudun kotimaassani, mä joudun pelkäämään niin kuin viranomaisten viranomaisvainoa ja viranomaisten kostotoimenpiteitä. Et mähän tietenkin sitten näistä tuomioista niin mä valitin tuonne Euroopan ihmisoikeustuomioistuimeen, mutta kun sekin on valitettavan korruptoitunut elin nykyään, niin enhän mä sieltäkään sitten oikeutta saanut, eli sieltäkin se tuli bumerangina takaisin. Tämä on nyt sitten tämän pätkän haluaisin näyttää tästä käräjäoikeuden tuomiosta. Lue sieltä. Tässä lukee näin, että
Mihin asiaan tämä liittyy? Tämä liittyy nyt siihen mun nimimerkkikirjoitukseen, eli millä mä toin julkisen ydinvoimalakaupungin nämä turvallisuuspuutteet. Eli minä en olisi niin saanut enää sen jälkeen, kun viranomaiset ovat tehneet nämä tutkimatta jättämispäätökset, niin minä en olisi saanut enää niin tuoda näitä asioita julkisesti esille, en edes nimimerkin takaa. Eli tässä lukee näin, että johtopäätös. Yhteenvetona käräjäoikeus katsoo, ettei Keskimäen käymä julkinen keskustelu 29.9.2011 ole tästäkään näkökulmasta tarkasteltuna ollut hyväksyttävää, eikä se siten nauti sananvapauden suojaa työnantajan irtisanomisoikeutta vastaan. Eli siis tällä lauseella periaatteessa niin Itä-Uudenmaan käräjäoikeus niin lopetti sananvapauden Suomesta, joka nyt periaatteessa kai pitäisi olla aikamoinen ihmisoikeus ja perusoikeus. Joten siitä ei välitä siis poliisitkaan näköjään, kun on seurannut viime viikkojen tapahtumia tuolla. Mutta tämmöistä kierrotta oli jo tuossa 80-luvulla omasta kokemuksesta voin kertoa, että hyvin korruptoitunut tai yksisilmäinen on tämä oikeuslaitos, miten se suhtautuu tavallisen kansalaisiin. Eli jos on auktoriteettiasema, niin sellainen on etuasemassa aina sitten tuomioihin nähden. Että tämä on jatkunut vuosikymmeniä, että ei tämä niinku uutta. Tämä on pahentunut nyt ihan vuosien aikana. Muuta. Tässäkin tosiaan, niin kuin mä sanoin, että näyttöähän poliisilla on, että mäkin olen ollut 6 kertaa siis poliisikuulustelussa tässä samassa asiassa. Mä olen ollut 5 kertaa asianomistajana niin kuin rikoksen uhrin ominaisuudessa ja sitten mä olen ollut myöskin kerran rikoksesta epäiltynä, koska tämä kyseinen kaupunginjohtaja silloin niin koki, että minä olen törkeällä tavalla loukannut hänen kunniaa, kun mä kerron hänen rahankäytöstään, miten hän on pistänyt veronmaksajien piikkiin, tehnyt törkeän petoksen ja näin muuten, niin hän teki sitten poliisille rikosilmoituksen. Niin silloin poliisi kyllä toimi ja suunnilleen piipa-autolla tuli hakemaan mut sitten poliisikuulusteluun. Eli poliisi ei ole niin kuin osannut nyt päättää, että olenko minä niin kuin se rikoksen uhri vai olenko minä se itse kriminaali. Eli siinä mielessä, niin kun, vaikka tämä on erittäin tärkeä niin kun henkivakuutuksena minulle tämä YouTube-video, minkä Pertti tässä nyt tekee, niin sinällään niin kun, tämä dokumentaatio löytyy kaikki kyllä ihan poliisilta itseltään. Että kun vaan ottaisivat nyt sitten itseään niskasta kiinni ja ryhtyisivät tutkimaan, niin saataisiin sitten jotain tolkkua tähänkin asiaan. Viimeisimpänä nyt kuviona tässä onneksi on nyt kuitenkin se, että kun rupesin sisäministeriötä herättelemään näihin asioihin, niin sieltä on nyt sitten sisäministeriöstä, niin on poliisijohtaja on siirtänyt nämä asiat poliisihallituksen johtoon, että nyt pitäisi vähitellen ruveta sieltäkin jotain niin kuin tämmöistä tutkintapäätöksiä kuulumaan. Tämä liittyy asiaan, mihin asiaan? Näihin talousrikostutkintaan, eli koko tähän tavallaan tähän nyt isoon kuvioon, isoon soppaamiin, että Sehän tulee siis johtamaan sitä aivan valtavaan tämmöisen talousrikostutkintaan ja siinä tulee varmaan menemään vuosikausia. Mutta kaiken näköistä tässä on tapahtunut, että pelottavaa on. En olisi uskonut, että Suomi 100-vuotiaana joutuu tällaiseen tilanteeseen, että täällä siis Suomen kansalainen joutuu pelkäämään Suomen valtion edustajia ja varsinkin sitten se, että siis nämä virkamiehet käyttävät törkeästi hyväkseen niin kuin veronmaksajien varoja tähän omaan puolustusasianajoonsa. Ja niin kuin poliitikothan ovat nyt selvästi tämän vihapuhejahdin myötä niin ovat valjastaneet sitten poliisivoimat niin omaan käyttöönsä vähän niin kuin omiksi henkivartioikseen. Niin onhan tämä kauheata, jos poliitikkojenkin täytyy pelätä omaa kansaa, mutta näillä toimenpiteillä, mitä viranomaiset nyt tässä viimeisien vuosien aikana ovat niin kuin tehneet, ja varsinkin nyt tämä ihan kunnollisten kansalaisten jahtaaminen näiden vihapuhepoliisien voimin, niin voin vaan sanoa poliitikoille ja päättäjille, että sitä saa mitä tilaa. Eli jos mennään tähän alkuun, niin silloin oli puhetta siitä, että Loviisan ydinvoimakaupunki ja oli puhetta siitä turvajärjestelmistä. Onko ne kunnossa siis tänä päivänä vai tiedätkö mikä on tilanne siellä niin kuin kansalaisen kannalta? Joo, mä tiedän oikein hyvin, koska mä tein sitten asiakirjapyynnön tästä kyseisestä valmiussuunnitelmasta. Eli siis Suomeen tuli tämmöinen uusi valmiuslaki näiden astamyrskyjen ja näiden muiden myötä, niin viranomaisetkin heräsivät siihen, että kunnissa ei ole nämä valmiusjärjestelmät ihan kunnossa. Eli siellä
jos tulee tämmöinen luonnonvoimamyrsky, niin kuin Nasta-myrsky oli, joka katkaisi kaikki sähköt ja vedenjakelut ja kaiken muun mahdollisen, niin todettiin, että Suomen kunnissa ollaan huonosti valmistauduttu ja niinpä sitten Suomeen tuli voimaan tämmöinen uusi valmiuslaki maaliskuun alussa 2013. Niin mä tein sitten asiakirjapyynnön sinne Loviisan ydinvoimalakaupunkiin ja kysyin, että onko siellä nyt sitten päivitetty, onko siellä nyt tämmöinen uusi valmiussuunnitelma. Ja sitten Helsingin hallinto-oikeuden kautta sain sitten tietää, että ei ole yhä edelleenkään, sitä ei ole päivitetty, siellä ei ole lainmukaista tämmöistä valmiussuunnitelmaa. Ja olen tästä tehnyt poliisille ilmoitukset, mutta eihän poliisi ole jälleen kerran, niin ei ole sitten eväänsä heilauttanut, koska tietenkin, että jos he nyt olisivat jotain ryhtyneet tutkimaan, niin silloin he olisivat joutuneet tavallaan niin kuin sitten käräyttämään kollegaansa. Eli tilanne on todellakin se, että ydinvoimalakaupungissa ei tänäkään päivänä, nyt heinäkuun 5. päivä 2017, niin ei ole voimassa olevaa valmiussuunnitelmaa. Ja tämähän ei koske vaan sitä ydinvoimalaitosta, vaan tämä koskee ihan niin kuin Loviisan kaupunkia noin muutenkin, että jos siellä tulee vaikka joku vesikriisi, että vesiputkistoon pääsee jotain bakteeria tai näin, niin huonoissa kantimissa siellä ollaan. Että toivoisin, että nyt viimeistään tämän videon pätkän myötä niin viranomaiset herää ja hoitaa asiat niin kuin lailliselle tolalle. Niin sellainen riski tietenkin olemassa, että Nykänen Tillanen tulee käymään Loviisassa, että siellä voidaan kuunnella kyllä nyt ennakkovaroituksena. En sano, että tullaan, mutta sellainen riski olemassa kyllä. Se olisi mun mielestä aivan mahtavaa. Mä haluaisin nähdä, mitä bussia Tillanen siellä Loviisassa heiluttelisi. Niin, Loviisa ei ole kovin kaukana täältä, että laittakaapa ne asiat kuntoon tältä osin siellä Loviisassa. Aikaa on vielä. Näin. Tuleeko nyt jotakin muuta mieleen? Tässä oli viime aikoina oli myös sellaista, että olit jättänyt onne eri tahoille selvityspyyntöä siitä, että ketkä poliisit on täällä aktivoituneet valvomaan varsinkin kansallismielisiä. Onko siltä saralta kuulunut nyt mitään? Joo, itse asiassa mä tein ihan siis tutkintapyynnön, tai siis haluaisin asiakirjapyynnön siitä, että keitä ovat nämä 200 vihapuhepoliisia, jotka tässä nyt on rekrytoitu ja koulutettu. Ja mä haluaisin saada tietää, että ketkä nämä vihapuhepoliisit ovat, mitkä ovat heidän asemapaikkaansa, tittelinsä, palkkatietonsa, nämä on kaikki ihan julkista tietoa. Ja sen lisäksi mä haluaisin saada tietää, että mikä tämä heidän koulutusohjelman sisältö on. Mua erityisesti kiinnostaa, että kuinka paljon heille on painotettu niin kuin perustuslain ja ihmisoikeussopimusten näitä pykäliä ja artikloja. Halusin myös tietää heidän kielitaitovaatimuksensa, eli löytyykö sieltä muunkielisiä vihapuhepoliiseja kuin suomenkielisiä, että kuinka paljon valvotaan esimerkiksi nyt arabiankielistä vihapuhetta sitten netissä. Sen lisäksi mä halusin tietää sitten näiden kouluttajien, kun niillä on ollut nämä koulutuspäivät, että kouluttajien henkilötiedot, että kiinnostaa todellakin tietää, että millä ammattitaidolla ja keitä nämä ihmiset on. Mulla on omat epäilykseni paristakin henkilöstä, jotka nyt on tuossa esimerkiksi MVD:n sivuilla pyörinyt, että vois hyvinkin olla näiden kouluttajien joukossa. Mutta katsotaan nyt. Nyt viimeinen tieto oli se, että jälleen kerran joudun olemaan yhteydessä sisäministeriöön sitten, kun mä oon nyt pyöritelty poliisihallituksesta poliisiammattikorkeakouluun ja takaisin poliisihallitukseen, niin olin sitten suoraan kansliopäällikkö Päivi Nergiin olin yhteydessä ja sitten sieltä se nyt pyöräytettiin sitten takaisin poliisihallitukseen, että ihan näillä näppäimillä näinä päivinä odotan, että saan nämä pyytämäni tiedot. Ja ne sitten, on mielenkiintoista odottaa. Joo, sitten mä ajattelin kyllä, että ajattelin pyytää nyt Nykänen Tillanen duoa sitten lähtemään tekemään juttua näistä, haastattelemaan jotain sopivaa virkamiestä. Itse asiassa just eilen laitoin poliisihallitukseen pyynnön siitä, että mä haluan saada tietää, että kuka on tämä vastuuvirkamies. Aika paljon on antanut julkisuuteen näitä haastatteluja vihapuhepoliiseihin liittyen onko tämä Måns Enqvist vai mikä hänen nimensä nyt on. Mutta en tiedä, onko hän vastuuvirkamies, mutta otetaan nyt vaikka tämän päivän aikana selvää, niin saadaan sitten sopiva haastateltava sitten Tillanen Nykäselle. Joo, laitetaan muistiin. Me mennään sinne mihin asiaan. Joo. Ja heinäkuuhan ei meitä estele. Mehän ollaan vapaita liikkumaan. Ja eikä vaikka heinäkuussa muu Suomi seisoo, niin eihän se voi niin olla, että viranomaisessa siellä täytyy olla aina sitten joku sijainen tai joku varahenkilö, että vaikka joku vastaava jossain laiturin nokassa istuukin, niin
Kyllä sieltä ne vastuuhenkilöt, vastuuvirkamiehet löytyy. Mehän mennään Tilaisen kanssa loppumatkan vaikka uimalla sitten perille, että ei tarvitse aina kaikkea autolla mennä, että löydetään. Joo. Sitten mä varmaan tuossa nyt oli vähän puhetta, että tehdään näitä uusia MV-radion Heikki Levonen showta varmaan tässä nyt ihan kanssa parin päivän sisällä. Ja siinä ajattelin ehkä kertoa sitten enemmän tästä. Mä nimittäin sain jälleen kerran korkeimmasta oikeudesta, niin tuli tämmöinen valituslupahylky. Tällä kertaa se koski tätä Janitskinin vangitsemisoikeudenkäynnin salaamispäätöstä. Ja siitä mulla on muutamakin sananen sanottavana ja se liittyy myöskin tähän Euroopan ihmisoikeustuomioistuimeen. Että tässä on aika isoja juttuja on nyt esillä. Niin sielläkin on nyt ainakin yksi suomalainen Demlan edustaja ilmeisesti siirtynyt täältä. Joo, eli tämä Suomen edellinen ihmisoikeustuomari Päivi Hirvelä, niin hänhän on tämmöinen tunnettu asiakirjan väärentäjä. Hänhän on väärintänyt omat tutkintotodistuksensa tai työtodistuksensa, että hän on silloin aikoinaan sinne ihmisoikeustuomariksi päässyt. Ja hän oli nyt toinen näistä tuomareista, jotka sitten antoi tämän valitusluvan hylyn. Eli kyllähän tässä rupeaa nyt vähitellen tämä henkilögalleria näistä väärintekijöistä niin rupeaa niin kuin hahmottumaan. Että sitä en sano, etteikö Suomesta löytyisi kunnollisiakin virkamiehiä, mutta itse en ole kyllä kovin moneen törmännyt vielä. Se on paha sairaus tämmöinen, kun se leviää varsinkin viranomaisiin, niin kansan suunnalta katsottuna se on hyvin paha sairaus silloin. Näin on. Pitäisi saada tämä syöpä parannettua kyllä, mielellään ennen 6.12. Niin, ilman muuta. Joo. Eipä tässä varmaan tällä kertaa, että tässä tuli paljon asiaa. Nyt toivotaan, että nämä toiveet menee nyt oikeisiin osoitteisiin. Toivotaan, että mahdollisimman moni siellä esimerkiksi sisäministeriössä ja oikeusministeriössä ja poliisihallituksessa niin katso tätäkin pätkää ja ryhtyy toimenpiteisiin. Se nimittäin viranomaisilla on semmoinen ja virkamiehillä on semmoinen asia, että se toimintavelvollisuus alkaa tiedonsaantihetkestä. Ja nyt täytyy sanoa, että tietoa on ainakin riittävästi annettu. Kyllä. Eli sinä jatkat omalta osalta tätä työtä, kyllä, joka koituu samalla kaikkien hyväksi. Minä sitten jatkan omalta osalta, mutta ja yhteistyössä jatketaan sitten, että mehän varmasti näitä mielenosoituksia, mitä nyt ollaan järjestetty, tämä Kiihotutaan Kielotiellä ja sitten sitä saa mitä tilaa Pasilassa, niin näitä varmasti tullaan jatkamaan. Sellainen, niin pitkään kuin tarve vaatii. Sellainen käsitys mulla on, että tässä olisi tulossa nyt kyllä miekkari, kun on yksi tunnettu kuvaaja myös haastettu kuulusteluihin. Joo. Niin oletan, että siitä tulee miekkari. Ihme, jos ei tule. Mutta katsotaan nyt ja seurataan tilannetta, koska on kuulustelupäivä, niin onko se Tampereella sitten vai Pasilassa, niin se selviää sitten. No omalta osalta luultavasti kello 15 alkaa Kontulasta lähetys, en ole varma vielä tästä asiasta. Ja sitten tämän viikon perjantaina mahdollisesti Porvoosta tulee erikoislähetys. Aiheesta ei voi vielä julkaista mitään, se tulee tavallaan yllätyksenä. Myös sekin, että tuleeko se VK vai YouTuben puolelta, ne on vielä avoimena. Mutta todennäköisesti tänään Kontulasta kello 15 paikkeilla on tulossa lähetystä. Sanotaanko Tiina katsojille kiitokset? Sanotaan kiitokset. Sanon sen verran vielä, että totuus velvoittaa. Niitä Iljan kannattajakortteja löytyy siis osoitteesta www.reformi.me. Lähettäkää niitä, me saadaan joku tolkku tähän maahan, saadaan Janitskin presidentinvaaliehdokkaaksi. Ja terveiset Iljalle, jos katsot tätä lähetystä tai tallentena, niin täällä Suomessa touhu jatkuu ja asioita viedään eteenpäin päivä kerrallaan. Ja paranemisia sinne jonnekin sitten Iljalle. Mutta kiitoksia kuitenkin kaikille katsojille kommentoinneista. Lopetellaan nyt täältä Helsingistä tähän ja tosiaan mahdollisesti kello 15 tulee uusi lähetys. En ole varma, mutta seuratkaa kanavaa. Kiitoksia. Se on moi kaikille. Kiitos Pertti.